Jälleen meidän hieno Ilta-Sanomat ja Iltalehti näyttää, mistä sitä oikein ollaan lähtöisin ja mitä sitä sitten niin kuin kannatetaan. Siellä on nyt ollut näitä haastatteluja ja vaalitenttiäkin. Ja kuinka ollakaan, koko porvari porukka, oikein siis nämä ei-vasemmistolaiset, ei-vihervasemmistolaiset, niin heidät heimataan nimellä Amerikasta sekin Tupu, Lupu ja Hupu. Tupu, Lupu ja Hupu. Kaarti. Ajatelkaa, siis presidenttiehdokkaat, jotka pitäisi olla aika iso ja haastava virka. Ja siellä on eduskunnan puhemies ja Suomen Pankin pääjohtaja ja niin edespäin. Niin ne onkin Tupu, Hupu ja Lupu. Kaartia. Siis leimataan koko oikeisto poliitikot joskin tupuksi, lupuksi ja hupuksi. Onko tämä nyt mitenkään asiallista? Ja lehti pystyy sen tekemään. Ja sitten vielä sanotaan, että he tukahduttavat toisensa, että se ennen tammikuuta. Eli annetaan ymmärtää, että niistä ei ole mihinkään ja he vaan keskenään taistelee. Ja ajatelkaa nyt, jos siis Pekka Haavisto on vihreiden edustaja tai tämän vaaliyhdistyksen, mutta kuitenkin käytännössä vihreiden. Jutta Urpilainen tulee SDP:stä ja Vasemmistoliitosta, jos tulee Liv Andersson tai ketä tahansa. Ne eivätkö he, ovatko he sitten hupu, lupu, tupu, mitä he sitten ovat ja eivätkö he sitten uuvuta itsensä tai kuluta loppuun itseänsä, kun keskenään kilpailevat. Eikö tämä ole jo aika törkeää? Iltalehdessä oli vähän samanlaista juttua. Siis ajatelkaa, että on presidenttivaalit ja median pitäisi olla jollain lailla korrekti tai puolueeton ja se aloittaa haukkumalla porvaripuolen presidenttiehdokkaat. Niin missä tässä on raja? Tässä journalismissa ei ole enää mitään rajaa. Ja se on todella karannut käsistä sieltä amerikkalaisten mallin mukaan. Ja nämä toimittajat tosiaan heitä ei saa arvostella. Ja nyt SDP käy oikein kampanjaa, että mediaa ei saa arvostella, kun se on niin vihervasemmiston mieleinen. Eli se on puolueeton silloin, kun se on vihervasemmistolle mieleinen. Eikä ne nyt julistaskaan sitä niin innolla, jos siellä olisi jotain vihervasemmistolle negatiivista. Ja vaikea löytää tästä valtamediasta ainakaan viime aikoina yhtään juttua, joka olisi negatiivinen vihervasemmistolle. Ja vaikea löytää yhtään juttua, joka olisi positiivinen kokoomukselle tai perussuomalaisille. Stubi, joka nyt on tunnetusti varsin liukas liikkeinen ja hyvin tämmöinen hymyileväinen ihminen ja ääriliberaali, niin hänestä nyt jonkinlaista positiivista juttua on pitänyt tehdä. Ja Jutta Urpilainen, joka ei ole vielä siis edes valittu miksikään presidenttiehdokkaaksi eikä mutaan, niin hänestä piti tehdä oikein loistava juttu, miten Jutta on mukava ja fiksu ja filmaattinen ja näin poispäin. Kyllä nämä lehdet näyttää nyt ainakin selvästi jo vaalikampanjaa käyvän. Mutta onko tämä oikein? Onko se järkevää, että siis porvariehdokkaat kaikki leimataan tupuksi, hupuksi ja lupuksi ja miksikä se nyt sitten onkaan? Ja tämmöiseksi kaartiksi. Onko tämä sopivaa käytöstä? Onko tämä presidentti-instituution kannalta mitenkään enää sopivan arvokasta käytöstä lehdistöltä? Onko lehdistöllä enää mitään rajaa? Tuntuu olevan, että ei. Toimittajia ei saa arvostella, lehtiä ei saa arvostella ja lukijakunnat vaan vähenee, mutta he ovat keksineet tämän digihomman ja tekevät voittoa sitten muualta. Ja mielenkiintoista, että mitkä tukijajoukot näillä lehdillä on, mikä niiden rooli on sitten eri, esimerkiksi Yhdysvaltoihin, minkälaista tukia eri muodossa sieltä tulee, ainakin ohjeita, miten hommia hoidetaan.
Eli tämmöinen vaalikampanja meillä on. Eli meidän lehdistö on aloittanut jo ajat sitten vihervasemmiston presidenttivaalikampanjan ja pyrkii nolaamaan, häpäisemään jo nämä oikeiston presidenttiehdokkaat ennen kuin on kunnolla edes liikkeelle päästy. Semmoista se maailma on. Ja jos te haluatte pohtia näitäkin asioita ja haaveiltaisi, että joskus olisi vapaa lehdistö tai ainakin täällä YouTubessa vielä jotain voi sanoa, niin älkääkä epäröikö. Tilatkaa tämä kanava, ei edes maksa mitään ja peukutetaan yhdessä ja katsotaan tulevaisuuteen rehellisin ja luottavaisin mielin. Meidän täytyy lähteä siitä, että oikeus jossain vaiheessa voittaa. Ja tämä vääryys, se ei kannakaan hedelmää. Vääryys ei kanna nimittäin muuta kuin huonoja hedelmiä ja me tarvitsisimme hyviä hedelmiä ja hyvän tulevaisuuden myöskin lapsillemme ja lapsenlapsillemme. Kiitos teille. Hei hei!